No niin, näin tiistai-iltana tämmönen vähän miedompi juoma, kevyt tuokeri. On tää vähän niinku ykköstä 2,6% 330 ml Sungazer, joka on Darwin Brewerylta oli tosiaan kyseessä. Ja se on tuon viskon, joka tuossa kuvassa näkyy. Inspiroima kepu. Ja tästä sanotaan, että tämä on maukas, kevyt kepu. Toiset keskivahvat aromat ja hieman kukan tunnelmaa. Tuo väri on tommonen ihan hieman sumeahkon kuparin keltainen, hyvältä näyttää. Tuoksukin aika hyvä. Tuommoinen maltainen on sitä, taas niitä kepuja, mitkä on mennyt vanhaksi. Tää on, mitäs tää lukee? Vaikeeta kyllä musta teksti. Joo, en tiedä, syyskuussa. No ehkä tää nyt saattaa vähän olla parasta mennyt, mutta joo. Tuoksu tuommoinen virkistävä. Kevyt. Yllättävän maltainen, mutta mukavalla tavalla. Tää ei ole häiritsevä. Mitähän ne kukkaisjutut sitten? En mä kukkasta löydä tästä. Ihan ok. 3/5 tälle sopii tämmöiseen arkiiltaan.